Pysy erossa mun miehestä. Mä tykkään susta. Enemmän kuin tämmönen huoleton hauskanpito vaatis. Mä yritin pitää susta violon takia. Sä oot ihan samanlainen kusipää kuin ennenkin. Tukehdu sä siihen onnesi ja lakkaa kyttämistä meikäläistä. Sä kävit juorumassa musta. Sä ansaitsee tietää, minkälaisen tyypin se on palkannut. Toivottavasti mä tein oikein päätöksen.